Huomenta kanavan seuraajat. Kello on semmoinen 3.21. Mulla on mennyt sen takia pitkään, että mä oon tässä tutkinut, ihastellut ja opetellut uutta puhelinta. Vaihdon tuossa käyttöjärjestelmästä toiseen ja siitä syystä tässä on ollut vähän uutta oppimista. Android-järjestelmään menin takaisin. Mutta iso yllätys minulle oli, kun mä rupesin katsomaan, mitä ohjelmia tänne on asennettu, niin mä rupesin niitä sitten poistelemaan. Mutta täältä löytyi myöskin sitten semmoinen valikko, missä on iso lista siitä, että mitä ei ole vielä asennettu, että mitkä voisi asentaa. Ja ne on tässä puhelimessa itsessään. Ja no tämä nyt näyttää, kun mä valitsin ne kaikki. Näyttää, niin kun, jos ne asentaisi, niin se on 2,7 gigaa, mutta nämä on kaikki tämmöisiä niin kun 1 megan viiva 4 megan, 13 megan, 30 megan, ja ne vie täältä muisteja täältä puhelimesta. Mutta hälyttävintä oli tämä. Mä rupesin selaamaan täällä semmoisia ohjelmia, niin nämä on semmoisia, mitä mä oon niin kun Googlen alusta lähtien, mitä mä oon, kun mulla on ollut Android ennen, niin nämä on näitä ohjelmia, mitä mulla on. Täällä on esimerkiksi täältä löytyy Angry Birds Classic tältä listalta. Niin, ja nyt nämä on yhtäkkiä ilmestynyt mun puhelimeen. Ja tämä on tosi pitkän polun päätteessä. Eli täältä löytyy tämä lista, missä näitä on. Ja tästä ei asenna, vaikka Radio 957. Hyvä kanava muuta. Tämä nyt kertoo sen, että Google, tai viimeistään pitäisi kaikille tiedossa, ja tiedätte jo mistä puhun sen, mutta tämä, että on tullut pakettina mulle puhelimeen tuossa, kun mä oon kirjautunut tällä puhelimella tuohon Googlen järjestelmään, missä mulla on kaikki henkilötiedot ja kaikki, tai nämä ketä mulla on niin puhelinluottelussa on. Se on tosi näppärää, ei siinä mitään. Mutta se, että tämmöinen paketti lyödään sitten puhelimeen tänne vähän niin kuin piiloon, ja sitten tämä on niin vähän semmoinen, niin onko nämä niin vähän niin kuin cookies tai jotain muuta vastaavaa. Mutta ja sitten tämä että toi, jos mä haluan nämä pois tästä puhelimesta, nämä ohjelmat, niin mun täytyy yksitellen navutella ne. Tässä ei ole mahdollisuutta se, että valitse kaikki ja poista nämä täältä. Mun täytyy yksitellen naputella. Mun meni puoli tuntia naputella, tuosta jo 100 pois näitä. Täällä on vielä 165 jäljellä näitä poistettavia. Tuosta mä niin kun klikkaan. Poistetut sovellukset eivät näy täällä, mutta ne voidaan asentaa uudestaan Play-kaupasta. Joo, jos mä haluan asentaa jonkun ohjelman, niin mä menen sitten Play-kauppaan. Ei niitä tarvitse tuoda tähän puhelimeen mulle niin kuin valmiiksi. Varsinkaan niin kuin tämmöisen ihan hirveän salapoliisityön. Mä törmäsin tähän vahingossa. Mutta ei mitään, tämmöisiä juttuja ja me ollaan valvonnan alla koko ajan ja toivottavasti te Googlellakin sitten kuulette, että mä huomasin tämän. Ei tarvi huomenna aamulla tulla rynnäköimään tuohon ovelle, tulkaa vaikka sunnuntai-aamuna, että mä saan huomenna tehdä ihan rauhassa aamutoimet. Ei mitään, seuraava video. Täältä morjesta.